Eli vielä kaikille muistutus tuohon IPC, muistakaa nuo loppunumerot, eli mc.pelitcraft.fi/25566. Tulette tuonne tänään viimeistään 17.00, eli 5:ltä. Silloin alkaa tapahtuma. Sinne pääsee vielä tuonkin jälkeen, mutta teidän pitää vaan ottaa kaikki sen jälkeen kiinni. Ei mulla muuta. Toivottavasti pääsette paikalle. Tästä tulee jälkitallenne YouTubeen tästä tapahtumasta myöhemmin. Mutta joo, jos pääsette, tulkaa tuonne. Ei muuta. Tämä oli vaan muistutus.